Starreja tällä joku. Miks täällä on joku fightti menossa? Tää on tämmönen salainen fightti, kukaan muu ei ollut täällä näkemässä. Mulla tuli paljastaa. Jep. Vähän olo. Yritit siellä. Vähän salaista. Nyt nolottaa. Ah, dosoko! Jep. Älä juoksetta. Vittu, tää osu tohon pituun! Ei jos kannattanut kääntyä. Oi. Heitä se paska pois. En do nothing. Oi. Tää vaan shottas mut. Mä oon ihan vitu kaukana. Oi. Mitä vittua? Kerto vaan cry vai vittu. Yrittää. Mikä tää on? Arjus tästä. Todetaan stelttinä. Se kun nähtiin. Tää kuolittiin jo kaksi kertaa. Kakaa nyt oikeesti stiltisti. Tällä kertaa oikeesti. Jep. Se kiinni tässä oikeesti ja kiinni. Vai tuossa on jatkella tapahtunut.
kukaan ei jääki. Kuolitte. Tässä päässyt sisään vielä. Tätä nyt pommeja ainakin vittu. Tästä vaan menee tänne tulee ulos. Mä täältä vaan se. Tää on hyvä reitti. Mä en nähty. Toi vartija tulee tänne. Okei, lähti. Katsi hankki noit savupommeja, ne on vitu hyvin. Sit jos teet on nähty, että voit vaan smokea ja lähtee vittu siitä. Tää on ollu hullu rituaali menossa. Mä annan jotain terrakottia. Siellä räjähtelee koko ajan. Oliks tälle kutsene? Oot ollut kapteeni kypärä. Paistin pannu. No kun on juutalainen natsi. Reach the area. Oli ylhää. Tää joku salareitti, mitä pääsis. Ai, escape. No, Arttel.
Täällä on joku salaretti. Oo, hullu salaretti, tulkaa tänne. Onko täällä ei salaretti, täällä on vaan blueprintti. Orange. Kun näkee, tarviinko tommosen blueprintin josta vitu kolosta, että keksii oranssin värin. Jep. Sillat ei toimi. Hei, täällä on jotain turbosotilaita nyt. Mä jätän puuttiin jäbiä. Täällä on erilaiset vaatteet. Mä oon vitu kaljoja. Mä oon tämmöset punaiset vaatteet. Jep, mä oon aikaisemmin ollut tämmöset eri väriset. Mä oon kaikki murderoita. Oho. Tava meidän jäljet. Mitä tajuu, ettei vittu. Se on ihan sikkuvaa. Stealth mission on meidän jäljet tän näkyvä. Tsarivata. Samurai. Vaara. Kädellä kalju, mut sillä on hattu. Sano yhden sanan ja sit se oli joku 15 sanaa. Jeps. Akaika. Nie, basari o shinju denita. Atatido no ara de. Akachi o de kunuga. Katashi. Daruda no todo. Kuno hitaasti. Daruda. Se saa kunnon henkeä to maski alta, niin se pitää. No, perus. Äs! Oho! Mitä vittua? Miks tosta puuttuu toi yks? Eikö se ollut aikaisemmin neljä noita? All hostile skills, never detected. Ehkä sitä ei pysty tehdä tässä. No.